tuohon hylkeen talvipesä. Istutaanko tuohon auringon eteen? Mua pelottaa. Onkohan tää ihan märkä. Sori siitä, jos äänenlaatu on nyt vähän huonompi. Mä kuvan tuolla Canon 500D, jonka kaivoin tuolta vitriinistä. Mä en oo käyttänyt sitä moneen vuoteen. Ja mulla on siinä nyt 38mm ikivanha linssi, varmaan 20 vuotta vanha linssi. Mutta se kamera on hirveän kaukana, mutta täytyy yrittää puhua aika kovaa, että se ottaisi mun äänen hyvin siihen. Toivottavasti siellä on nyt suurin piirtein valotukset kohdella ja muuta. Mulla ei ole mitään hajua, miltä se näyttää, koska siinä ei ole kääntyvää näyttöä. Mun käsi on muuten aika hyvin toipunut, joten eiköhän kohta päästä pilkillekin. Siellä ainakin järvi houkuttelevana kutsuisi meikäläistä. Mutta mennään itse asiaan. Eli mä halusin puhua vähän parroista. Erityisesti mun oman parran, oman eeppisen naamakarvoituksen historiasta. Ja myöskin yleisesti pohtii vähän parran niin kuin, tai ihmistä ja sitten ihmisen suhtautumista partaan. Partakarvoituksen. Tämä on mielestäni tosi mielenkiintoinen aihe. Ja tämä on jossain määrin myöskin mun mielestä ainakin vaarallinen aihe, koska erityisesti miehet ovat sellaisia olentoja, erityisesti epävarmat miehet, että jos pikkasenkin tökkäsee jotain ajatusmallia, mikä heihin on iskostunut, ja jossain määrin saa heidät ehkä mahdollisesti kyseenalaistamaan sen tai itse kyseenalaistaa jotain juttua, mihin he uskovat, niin he hyvin usein tuohtuvat tällaisesta toiminnasta. Joten mä yritän nyt kuitenkin sillä lailla olla loukkaamatta tässä ketään. Tarkoitus ei ole loukata ketään. Jos olet aivan eri mieltä mun kanssa, niin saat olla eri mieltä. Siinä tapauksessa kirjoita alle kommenttia ja keskustellaan siellä lisää. Mulla itselläni alkoi parta kasvaa sillä lailla jonkunlaisesti lukiosta valmistuttua. Niin muistaakseni 2012 kesällä tai loppuvuonna mulla oli ensimmäinen semmoinen partakarvoitus mun naamalla. Ja se oli jotenkin hassu, se oli semmonen tosi harva, se vieläkin on tosi harva, mutta se oli semmonen todella vaalea ja jotenkin niin kuin kyseenalaisen hirveän näköinen. Mutta silti jostain syystä halusin sen kasvattaa. Ja mä ajoin se sitten pois, piti mennä armeijaan ja siellä piti höylätä sitä sitten joka aamu. Ja sit musta tuntui, mä en tiedä saattoi olla, että se johtui ihan muista syistä, mutta siinä aikana kun mä olin siellä ja joka päivä sitä sheivailin, niin se rupesi kasvaa entistä kovempaa. Mun housut muuten kastuu, tässä on aivan märkää. Niin, täytyy olla nopea. Mitä mä olin sanomassa? Armeijasta, niin. Ja sitten kun mä pääsin sieltä, niin mä vannoin itselleni, missä vannoin jo sen aikana, että kun mä pääsin tältä, mä en enää ikinä höylää mun naamaa. Se oli mun mielestä niin vastenmielistä. Mä jotenkin vaan aloin inhoamaan sitä tosi kovaa. Ja mä huomasinkin sen, että jos mä en päivään sitä ajanut, niin sit mulle kasvoi semmonen kutiava sänki, mikä oli tosi inhottava ja mun iho on muutenkin aina ollut tosi huono, etenkin kasvoista. Niin jos mä ajan höylän edelleenkin, jos mä höyläisin tän mun naamasta erilaisia punaisia palluroita ja se on aika silleen, en mä tiedä, ei se ole kauhean kivan näköistä. Ja sama itseasiassa pätee mun tukkaankin silleen, että se on toki sitten ihan toisen videon aihe, mutta sen takia mulla on myöskin pidempi tukka. Mulla oli varmaan 10 vuotta, varmaan pidempäänkin, ihan siili. Mutta mun päänahka on niin huono, se kutisee sitä enemmän, mitä lyhyempi tukka mulla on. Ja ei vaan hilseile, se ei vaan miellyttävää. Ja myöskin se, että mä näytän tosi hirveältä. Mä näytän jotain alienilta, jotain nuijapää alienilta ilman tukkaa. Joten sit siinä vaiheessa tosiaan, kun rupesin kasvamaan vähän ja alkoi kiinnostaa monenlaiset asiat, niin alkoi myös kiinnostaa se, miltä mä näytän jossain määrin. Etenkin siinä mielessä, että huomasin, että jos mä halusin tutustua naispuolisiin ihmisiin, niin mä en vaan voi olla semmonen alien nuijapään näköinen. Se ei oikein toiminut se luukki. Joten mä aloin sitten kasvattaa tukkaa ja mulla alkoi myöskin sitten parran kasvu vahvistua ja mä oon siitä lähtien tykännyt pitää sitä sellaisena kuin se on. Luonnollisena mä en mitenkään ole erityisemmin, mulla ei ole taitoa mitenkään trimmaa sitä, eikä mulla ole tarpeeksi myöskään karvotusta tuossa naamassa, että mä voisin sitä millään tavalla trimmailla. Nyt pari päivää sitten mä ajoin sen jollain Philipsillä veke ja halusin ajaa sen veke, koska mä oon muuttanut nyt ruokavaliota ja mä haluan nähdä paremmin sen vaikutukset mun naamassa, erityisesti ihossa, että miten se vaikuttaa mun ihoon. Mutta mä en halunnut kuitenkaan höylätä sitä puhtaaksi, koska mä tiesin, että siinä tulee sitten ne ongelmat sen kutiamisen kanssa ja sitten siinä tulee
se ongelma vastaan, että mä en jaksa höydällä sitä päivittäin, jonka takia se sitten kuitenkin on pian tässä tilanteessa. Ja mä olin itse asiassa ollut ajamatta mun partaa kokonaisen vuoden nytten tässä, kun mä sen ajoin. Kaksi tai kolme kertaa mä leikkasin siitä 2-3 senttiä pois. Eli tavallaan sitten mä pystyn päättelemään, että jos mä olisin vuoden kasvattanut sitä, niin se olisi ollut varmaan joku tämän mittainen. Täytyisi joku kerta oikeasti tehdä semmoinen testi, että vuoden ensimmäinen päivä ajaisi ihan silleen, eikö se sitten antaisi kasvaa, ei koskisi ollenkaan. Se olisi hauska nähdä. Mutta joka tapauksessa mun mielestä on mielenkiintoista, että vieläkin semmoinen parrattomuus on tavallaan se vallassa oleva trendi, että mistä se tavallaan johtuu ja minkä takia miehet suosii edelleen sitä. Tai edelleen on ehkä väärä termi, koska läpi historian miehillä on ollut parrat. Se on se, nimenomaan se parran kanssa eläminen on ollut se kaikista suosituin trendi. Ja nimenomaan sen takia, koska se on luonnollista. Ja kukaan ei kaiketi suoranaisesti tiedä, että minkä takia miehillä kasvaa parta, tai siis tietää, minkä takia se kasvaa, tai minkä ansiosta se liittyy hormoneihin, testosteroniin ja tämmöiseen. Mutta se, että miksi se kasvaa, niin se on semmoinen, mistä löytyy vain erilaisia teorioita. Mun tietääkseni ne vallalla olevat teoriat liittyy nimenomaan lisääntymiseen ja semmoiseen sukupuolivietti mystiseen asiaan, että se on mielenkiintoinen asia, kannattaa tutustua siihen, jos kiinnostaa. Mutta en lähde siitä puhumaan sen enempää, tulisi liian pitkä video. Ja mitä tulee tavallaan siihen, kun usein ajatellaan, tai mun mielestä se on hauska, kun jotkut naiset väittää, että he eivät tykkää miehistä, jolla on parta, että se näyttää inhottavalta. Mun mielestä se on jotenkin koomista, koska se on vähän sama kuin mies sanoisi, että joo, mä en tykkää naisista, jolla on hiukset. Mun mielestä se on jotenkin tosi epäsiistiä, jos naisella on hiukset. Se on jotenkin hirveätä. Niin mä en itse jotenkin usko tohon. Toki siellä varmaan miljoonan joukossa on yksi, joka oikeastaan tätä mieltä, mutta mä väitän, että suurin osa sanoo näin niin kuin vallalla olevien trendien takia, koska niiden joku suosikki miesmalli nyt sattuu olemaan jostain TV-sarjasta semmoinen joku siloposkinen nuori gaselli, niin sitten se tavallaan on niin iskostunut mieleen se semmoinen ajatus, että jotenkin parkas mies on jotenkin epäsiisti tai jotain, mitä se ei todellakaan ole. Et esimerkiksi itse kun pitkään tässä vuoden verran nyt viimeksi esimerkiksi pidin semmoista koko partaa, niin se todellakin tulee silloin huomattua, kun sulla semmoinen on, että kuinka paljon työtä se vaatii, kuinka paljon hoitamista se vaatii, sitä pitää öljytä, jotta se nyt siis näyttää siltä, miltä se näyttää. Jos ei sitä hoida ollenkaan, niin se näyttää aivan karsalta. Mut joo, siis on tosi aikaa vievä hommaa ja se on kanssa yksi syy, minkä takia mä halusin ehkä siitä nyt toistaiseksi luopua. Ja mulla ainakin niin kuin päinvastoin, että jos mä näen jonkun miehen, jolla on semmoinen oikein semmoinen kunnon täysparta, niin mun mielestä se on ainakin semmoinen, se kertoo siitä ihmisestä heti, että sillä on kärsivällisyyttä, se on aikuinen ja se arvostaa semmoisia luonnollisia piirteitä, ehkä sanotaan näin, kuulostaa ehkä vähän hassusti muotoilin, mutta sen sijaan kun taas sitten miehet, jotka höylää kasvonsa tosi sileiksi koko ajan, niin sehän on niinku nuoruuden merkki ja joskus tuntuu vaan oudolta katsella semmosia keskikäisiä miehiä ja sitten heillä on niinku silleeksi öljätyt kasvot. Se jotenkin niinku, siinä on jotain outoa. Ja mun käsityksen mukaan tää tämmönen tyyli on vasta 1900-luvun juttu pääasiassa. Toki on ollut historiassa aiemminkin ajanjakso, jolloin on höylätty kasvot silleeksi, mutta se on joka tapauksessa suht tuore juttu. Ja onko se peräti tullut jostain natsisaksasta? En nyt vee vannomaan, mutta tää tämmönen urheilullinen, tämmönen, että urheilijalla täytyy olla semmonen puhtoinen olemus, niin eikö se ole sieltä peräisin? Korjatkaa, jos on väärässä. Mut niin. Mulla oli jotain muita ajatuksia, joita mä myöskin halusin tässä sanoa. Mut ehkä mä jätän tän pelin tässä avoimeksi ja kirjoita ihmeessä alle kommenttia, minkä ikäinen sä oot ja kasvatatko sä parta, onko sulla parta vai ei. Viikset, siinä on ihan toinen aihe sitten erikseen jo. Ja jos sä oot niin nuoret, sulle ei vielä kasva parta, niin silti olisi kiva kuulla sulta niin kuin, tavallaan, että mitä mieltä sä oot tästä ilmiöstä. Tähän on niin kuin, maailman luonnollisin ilmiö. Ja se mä haluaisin vielä sanoa, että tosiaan tuohon mies ja nainen juttuun ja mitä naiset on mieltä parroista ja niin päin pois, niin mulla on ainakin aina ollut se, että mä en ole koskaan itse niin kuin, tavallaan tykästynyt semmosiin naispuolisiin ihmisiin, jotka ovat tätä porukkaa, jotka sanoo, että he eivät tykkää parroista. Että kaikki, joista mä oon tykännyt ja jotka on tykännyt musta, niin he kaikki ovat nimenomaan sanoneet esimerkiksi mulle henkilökohtaisesti, että älä niin kuin aja tuota partaa pois, vaikka mä oon monesti itse ollut tosi epävarma sen suhteen. Ja
mä uskon tavallaan, että ne yleensä kohtaa se, mistä sä tykkäät ja mistä joku muu tykkää, niin kannattaa enemmänkin aina vaan seurata sitä, mistä sä itse tykkäät, eikä pyrkii miellyttämään muita, koska se on yleensä se kaikista paras tapa menestyä tässä elämässä mun mielestä. Sano huippumenestyjä, suurmenestyjä vuodelta 2018. Mutta ei kai siinä. Hei, kiitoksia katselemisesta ja näkyy seuraavan videon parissa. Se on moro.